Mä voin kyllä hiivaa sut. Oi vittu. Miten? Joo, sillä lagaa ihan vitusti. Oota, hei, oota. Joo, ei se ollut. Siis, mikä vitun 10 metrin lyönti toi on? No mitä? Noni! Mitä? Peli toimii ihan vitun hyvin. Siis olisipa mennyt tohon kaappiin, mikä tiedän, oli niinku vastapäätä tota. Ja se ois ehkä löytänyt mut siitä jopa. Lähtisikö se? Miten sä et nähny mua? Lähti. No niin, että mee pelastaa sun vaimus. Joo, mä menen. Ja sen tikkärsä. Mä voisin lopettaa oikeestaan, mä rupeen vähän ärsyttää itteeni. Mä oon näin vammanen. Vitun tikut ikkunassa kiinni ei pääse. Hei! Ei sillä ole loppuus! Voi vittu! Mitä sä teit sillä? Ei sillä ole loppuus, sillä on se toinen ne tik... Nosta! Pitu! Do it, Pitu! Ei! Voi vittu! Voi vittu! Meni downiin, täällä on... Hei, se on tuolta kys. Täällä, täällä näin. Mä taisin rikkoa mennä alle. Ei se hyvä. Tai kaalan siihen, kun se on. Here goes nothing. Mut tää on kyllä totta. Niin. Oi vittu. No. Oi vittu. Mitä? Mitä kuolit? Anteeks vikattele. No mennä sä sanoit, että Pulu pelaa Genshin. Kiitos pelaa Genshin. Ihan heti lähden pois sen. Muttelin vaan heti, kun mä painoin siitä, että start the game. Se meneekö se Genshinin huolta? Miten sä osu? Mitä? Miten sä osu? Niinhän ne miehet aina sanoo. Kari. Taalas mä... Mitä helvettiä? Mitä Maiki tapahtuu? Mitä sä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Vaatelukerikko. Mä ajattelin, että kissa meni taas mun alusvaatteeseen, mutta mitä vittua sä äijät teet, saatana? Siis mähän mä en tiedä, mutta musta tuntuu, että jääkö niinku game up tässä. Me polut, tai joku muu ihan sama. No ei saatana, nyt no silleen sä sanoit. Mitä vittua?
Mitä? Voit sä? Okei. Ei kuollut siihen, mutta... Sanoksi kill yourself? Oi oi, nyt vittu, seksi lähtyllänä. Mitä? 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 Onko kaikki hyvin? What the fuck? Hello? Onko kaikki hyvin? No eipä ollu. Mitä? Mitä ne tanssii? Onko tää joku ihan nor... Mitä ton kättä vaivaa? Halo? Onko kaikki hyvin? Halo? Nee. Mitä tää... Mulla on swiperi. Eikö siis? Nyt on väärä vai? Aa, ne ottaa sitä. Aa, ne ottaa. Pois. Moi pojat. Oh! Oh! Mit? Juu, selvä! Okei, ja kaikki muut on tosi hyvä olko, Mike. Paroni. Tää on nobody. Ne saa Soulin siitä, jos ne saa. Nyt vittu kasiks sulla se vitun syyte. Aha. Oi kamala. Noniin, voitaisko nyt tappaa esimerkiksi ne oikeet henkilöt? Nää vitun! Nämä! Töötö! Please! Nice, Mikey. Vote pass. Subway can take us straight to Mercy Hospital. Might not be a bad idea to get off the street. Tuto aukeaa, okay, nopea. Yeah. Herra jumala. Huh? Ei! Ei! No! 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 Ota klippiin. The Shining. You've done it now. Mitä? Mitä? Joo, ei! Mitä vittua? Stab. Valen. Tuolla oli herbe. Tää jäi vähän jännä asento. Etkä miksi se... Miksi se on vähän... Mitä vittua? Hännossa. Katsotaan sitä. Ikkunaan. Amme painossa vittu ikkunaan. Tino. No Mikey sai jo. Mikey tuu täältä. Olisinpa dokki. Aha! Varo Mikey. Siellä on 2 tai 3 tulossa ainakin se. Nyt kissa on tosi huono hetki. Woo! Joo! Sitten, niin. No mä oon enää ainoa OP-pelaaja ja kaikki muut on hyviä pelaajia. Mä kuolen kun mä vittu seison tässä. Missä? Okei, se kattoo oikeesti. Mitä vittu? Mun on pakko ottaa klippi, mä oon pahalla. Mä pelästyn. Mä uhroan itteni. Se on vaan Leon. Leon. Leon S. Kennedy. Moi. Leoni tuli morjesta. Moi. Leoni tuli morjesta. Oi vittu, Maikin, sä oot liekeis, mä tulin märäks. Moi, Leoni tuli morjesta. No. Mitä vittua? Voi vittu. Mitä vittua, Maikin? Eikä oo. Ei, vittu! Ei! Ei! Ei!
Ei! What the fuck? Kuolen, koska sä... Nice, mä ei mitä. That would be your mother. Don't worry about him. He's crazy. No, saanko niinku up? What the fuck? Koijat viimeiset sanot suku upu. No siis miksi te ette kurkuna? Tuolla, joo Mike, siellä. Ei! Mike, auto! Kaks, vasemmat toinen. Tuo ärsyttää. One enemy remaining. Viitu vaan rehtaa, herran jumala. No joo, molemmat. Just to ash and fun to fuck it, we know.